Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjes, morjes. Tervetuloa slottimyyttien murtajiin. Täällä on tarkoitus jakaa vähän oikeaa tietoa slottipelaamisesta ja hälventää ehkä tommosia harhaluuloja, mitä slottipelaamiseen usein liittyy. Eli mä käyn läpi 10 erilaista kasinomyyttiä ja katson, että mitkä niistä on totta ja mitkä niistä on tarua. Ja tänne ei tosiaan tarkoitus olla mitenkään supervakava. Monet näistä taikaluuloista, mä itsekin syyllistyn niihin. Mä puhun niistä striimeissä. Ja tänne on tarkoitus olla viihdyttävää touhua. Älkää ottako itteen, vaikka te olisitte eri mieltä mun kanssa joistain näistä. Mutta joo, siirrytään bustaamaan myyteen. Myytti 1. Panostus vaikuttaa voittoihin. Panoksella on paljonkin merkitystä, mutta se ei vaikuta yksittäisen kierroksen voittomahdollisuuksiin. Eli tässä kannattaa ottaa huomioon se, että jos pelissä esimerkiksi grindiä, niin kannattaa heti alkuun suunnitella joku järkevä panos, millä sitä peli pystyy sitten grindaamaan. Että jos sulla on joku 30 rahaa ja sä ollut vaikka Monopoly Megavesistä bonaarin, niin sitä ei välttämättä kannata lähteä pelaamaan 2 eurolla. Et sinänsä se voi vaikuttaa voittoihin, mutta useimmissa pelissä sille ei ole merkitystä. Miten se toimii, että aina kun sä klikkaat tätä nappulaa ja pelaat yhden pelikierroksen, niin tästä pelistä lähtee periaatteessa signaali sinne pelivalmistajalle, sanotaan vaikka Maltalle. Ja siellä on sellainen satunnaislukugeneraattori, mikä antaa jonkun numeron takaisin. Eli sä lähetät klikkauksen ja sieltä tulee vaikka numero 1016. Ja 1016 merkkaa tämmöistä pelikierrosta. Eli se itse panos ei merkkaa siinä mitään. Se on täysin satunnaista ja se on lain puolesta täysin satunnaista. Eli ei kannata huolehtia siitä. Mä syyllistyn tähän usein itsekin. Mä tykkään vaihdella panosta ja sitten mä ajattelen, että pelituuri kääntyy sen takia, mutta ei se oikeasti toimi. Niin se tuntuu joskus siltä, mutta älkää otteko itseänne tai minua liian vakavasti, kun tämmöistä panoksen vaihtelua tehdään. Se on vaan huvin vuoksi. Myytti murrettu. Myytti numero 2. Kasino vaikuttaa voittoihin. Tämä on ehkä yksi sitkeimpiä myyttejä, mitä mä usein kuulen. Ja mä ymmärrän sen kyllä täysin, mistä tää tulee. Mutta kasino itsessään ei vaikuta voittoihin. Eli kasinosta riippuu aika monikin juttu, ja bonukset on tärkeitä, kotiutusvauhti on tärkeä, fiilis on tärkeä, se, että serverit on pystyssä on tärkeä, se, että kaikki toimii on tärkeää. Mutta kasino itse ei voi vaikuttaa siihen, voitaksä siellä vai et. Ja se olisi laitonta, jos ne pystyisi. Tämä niin kuin jatkoa siihen panosjuttuun, että ne pelit ja pelin valmistajat generoi sulle ne satunnaisluvut ja niiden puolesta katsotaan, että voitaksä vai et. Eli jos kasino pystyy vaikuttamaan sun pelituuriis, niin se on piraattikasino, se on laitonta. Eli jos joku Maltan lisenssin kasino yhtäkkiä päättää, että sä et nyt saanut tätä voittoa, niin sieltä tulee 30 konstaapeliä, jotka kantaa koko kasinon henkilökunnan kuninkaallisen tyrmän jalkapuihin. No ei nyt ihan, mutta kuitenkin. Eli se on laitonta. Lailliset kasinot ei voi vaikuttaa sun voittoihin. Ja siksi niitä valvotaan, niin se on omat toimistonsa, jotka vahtii sitä, että se on reilua. Eli kasinot ei vaikuta voittoihin. Joskus tuntuu siltä, joskus on todella surkea tuuri tietyllä kasinolla ja aina hyvä tuuri toisella, mutta kaikki on satunnaista. Se johtuu siitä. Sulla vaan sattuu olemaan hyvä tuuri jossain tietyssä paikassa. Mutta se ei joudu siitä, että ne kasinolla olisi päättänyt, että okei, nyt tämä pelaaja saa hyvät hitit. Toki, jos kasinolla on omia kisoja, ne on eri juttu. Mä en tiedä, miten niitä arvotaan. Kai niissäkin on omat säännöksensä, mutta slotteihin se ei vaikuta. Eli jos siellä on jotain turnauksia, arpajaisia, tommosia, niin se on kasinoiden itse päätettävissä, että miten ne järkätään. Mutta pelit ei ole, ne on kaikki vuokralla jostain toisesta lafkasta. Myytti murrettu. Myytti 3. Pelejä nerfataan. Tämä onkin mielenkiintoinen. Tämä on totta. Pelejä saatetaan nerfata aina silloin tällöin. Joskus näkee esimerkkejä siitä, että joku peli on kasinoiden listalla ja sitten ne yhtäkkiä häviää listoilta ja sitten ne saattaa tulla myöhemmin takaisin uusina versioina. Ja
Tämä on vähän tämmöinen niin kuin vaikea juttu todistaa siinä mielessä, että lasketaanko tämä palautusprosenttia kuinka paljon ja miten. Eli sitä tapahtuu, eli peleistä on eri versioita, jotka saattaa maksaa eri määrän rahaa. Se on niin kuin tosi vaikea seurata, että milloin tätä tapahtuu. Ja ei sitä tapahdu niin usein kuin jotkut luulee. En mä usko, että pelejä nerfataan sille ilmoittamatta mitään, että nyt on erilainen versio. Esimerkiksi joku peli vaihtuu mobiiliversioon tai jostain vanhasta pelistä tulee uusi versio. Joo, eli yksi mielenkiintoinen tapa arvioida siitä, että onko pelissä todella hyvä palautusprosentti, on se, että todella hyvän palautusprosentin pelit on usein kielletty ja bonusrahalla pelatessa. Eli niiden pelien listaa kannattaa seurata, jos haluaa optimoida pelaamistaan niin sanotusti. Myytti pitää paikkansa. Myytti numero 4. Slotit on kylmiä tai kuumia. Tämä on yksi mielenkiintoisempi aiheita. Mun mielestä ainakin kylmät ja kuumat slotit. Eli periaatteessa tämä ei pidä paikkaansa. Pelit ei ole kylmiä tai kuumia. Eli se on vaan tuurista kiinni ja se on oikeasti täysin satunnaista. Monesti tulee, että hyi, mä voitin tänään bodista 600, se on kuumana, kannattaa pelaa body tänään. Se ei ole mikään tae sille, että kaikki muut sais siitä samasta pelistä hyvin hittejä. Se tarkoittaa vaan sitä, että sulla oli hyvä tuuri siinä pelissä. Pelit ei ole, tai pelivalmistajat ei ole kuumia tai kylmiä eri päivinä. Se on lain mukaan edelleen täysin satunnaista, että tuleeko niistä hittejä vai ei. Se on ihan mielenkiintoista. Joskus monet voittaa samasta pelistä ja se tuntuu siltä, että se on kuumana. Tästä monet ihmiset on pelannut samaa peliä ja kukaan ei voittanut mitään just, niin tuntuu, että se on kylmänä. Mutta se on vaan fiilistä ja mutua. Se ei ole mitenkään tieteellistä tai faktuaalista. Mutta ei se ole niin vakavaa, vaikka miettisikin, että pelit on kylmiä tai kuumia. Mutta se on taikauskoa loppujen lopuksi. Harmi kyllä. Jos mä tietäisin, että joku peli on kuumana ja sitä saa varmasti rahaa, niin mä olisin jo rikas mies. Aivan varmasti. Myytti murrettu. Myytti numero 5. Hävisin monesti, eli nyt on pakko tulla hitti viimein. No niin. Tää kyseinen myytti on ehkä harmillisin koko listalla. Mä halusin ottaa tämän mukaan sen takia, koska mun mielestä tää on ongelmallisin ja tää tekee pelaajalle hallaa. Ei kannata ikinä miettiä, että jos sä oot hävinnyt monesti, että sä voittaisit seuraavaksi todennäköisemmin. Tai toisinpäin. Jos sä oot voittanut monesti, niin sä et ole yhtään todennäköisemmin häviämässä seuraavaksi. Sitä kannattaa miettiä niin kuin kolikon heittona periaatteessa. Jos sä heität klaavan 10 kertaa putkeen, niin 11 kertaa on edelleen 50% chanssi saada klaava. Se ei muutu koskaan. Se on aina 50% chanssi. Sä saatat vaan joka kerta saada klaavan 100 kertaa putkeen. Mutta se ei tarkoita, että 100 yhdessä kertaa olisi varmasti klaava. Tää mentaliteetti usein aiheuttaa sen, että ihmiset lähtee jahtamaan voittoja, vaikka ei olisi varaa, ja sitten on pelit eli tyhjänä, ja sitten harmittaa. Eli tätä kannattaa vähän vältellä omassa päässään. Jos on paljon voittoja, niin ei kannata olettaa, että voittoputki jatkuu, tai että voittoputki edes katkeaa. Ei kannata olettaa mitään tuommoista. Kannattaa vaan miettiä, että kuinka paljon haluaa pitää hauskaa ja kuinka paljon haluaa pelata. Se on paljon järkevämpi tapa ajatella tätä asiaa. Eli myytti murrettu. Myytti murrettu. Myytti numero 6. Talo voittaa aina. Jos sä pelaat kasinolla, niin sulla on mahdollisuus voittaa isosti ja tehdä kotiutuksia. Mutta mitä pidempään sä pelaat kasinolla, sen todennäköisempää se on, että kasino on saanut sulta enemmän rahaa kuin mitä sinä kasinolta. Eli kasino on mahdollista voittaa, mutta talolla on aina etu, ja siksi ne on kannattavia. Tämä on ihan totista totta,
Eli talon etua ei voi voittaa erilaisilla strategioilla, ja jos se olisikin väliaikaisesti mahdollista, niin tilanne korjataan nopeasti. Eli jos pelissä on semmoinen tilanne, että pelaajat saa enemmän rahaa ulos kuin mitä kasino tienaa, niin se peli ei luultavasti ole kauhean kauan siellä listoilla. Ja nämä kasinot antaa erilaisia bonuksia, mitkä tietty vähentää talon etua, mutta ne ei ikinä täysin poista sitä. Eli jos sä haluat voittaa varmasti pidemmän päälle, niin sun kannattaa olla töissä kasinolla. Se on paras tapa voittaa talo. Ja se on tietääkseni ainut tapa. Ja jos joku keksii tavan voittaa talo, niin pistäkää ehdottomasti yksityisviestiä meikäläiselle. Mäkin haluan kuulla. Ja sitten kun meikäläinen ajelee Porschella ja omistan 20 kartanoa, niin kerron teillekin, miten voittaa talo. Mutta toistaiseksi myytti pitää paikkansa. Talo voittaa aina. Myytti pitää paikkansa. Myytti numero 7. Striimaajat voittaa enemmän. No, tämä onkin mielenkiintoinen mun kannalta. Eli mulla on tässä oma lehmä ojassa periaatteessa, mutta mun on pakko sanoa, että striimaajat ei voita enemmän kuin mitä normikansalaiset. Tämmöinen illuusio voi syntyä siitä, kun monet striimaajat tekee tietty komeita voittokollaaseja. Ja niitä voittoja riittää sen takia, kun striimaajat pelaa niin paljon. Eli perusstriimaaja pelaa paljon enemmän mitä useimmat normipelaajat, ja siksi niitä voittoja riittää sitten näytettäväksi. Ja monet sitten leikkaa niistä kaikki ne huonot hetket pois ja pistää YouTubeen pelkästään niitä voittovideoita. Eli monelle syntyy sellainen kuva, että striimereillä menisi aina hyvin. Mä haastan kenet tahansa kiinnostuneen katsoa noita täyspitkiä striimejä, mitä meikäläiselläkin on tuolla. Varmaan jo yli 200 näkyvillä kanavalla, eikä se aina kauhean lujaa mene. Eli ei mulla ole mitään etua verrattuna suhun kasinopelaamisessa. Toki on mahdollista, että striimaajat saa erilaisia bonuksia ja tämmöisiä kasinoita, eli on enemmän pelirahaa, millä on mahdollista voittaa enemmän. Mutta itse peleihin ei ole mitään erityisiä nappeja, millä striimaajat saisi paremmin hittejä tai muuta. Eli tämä on myytti ja ei pidä paikkansa. Myytti murrettu. Myytti 8. Pikaspinneillä saa paremmin bonuksia. Tähän mä ehkä eniten itse syyllinen. Eli pikaspinneillä ei saa helpommin bonuksia. Ne ei oikeastaan vaikuta mitenkään lopputulokseen. Tämä näkee helpoiten silleen, että joskus kun pelit pukaa ja sä et näe sitä koko kierrosta, niin sä näet silti siellä kasinon logissa sen, että mitä sillä kierrokselle kävi. Eli mulle kävi ensin kerran niin, että mä sain bonuksen. Mikäs se peli nyt oli? No kuitenkin. Sain bonuksen jostain pelistä ja voitin sitä 200 euroa. Mä en koskaan nähnyt sitä bonaria. Mä menin takaisin siihen peliin ja mitään ei näkynyt. Se, että näet sä sitä kierrosta nopeasti vai hitaasti, sillä ei ole merkitystä. Mä tiedän, että mä saan tästä paljon vihaa. Tää on aika tiukassa. Monet tykkää koittaa saada bonareita pikaspinneillä tai parempia hittejä pikaspinneillä, mutta ei se oikeasti auta. Toinen blitzaa, missä näkee saman jutun. Eli siinä näkee, että kun tiuhaa niitä bonuksia oikeasti tulee, että jos blitzaa vaikka parin sentin panoksella, niin siinä rupeaa näkemään, että siinä rupeaa tulemaan tietty määrä bonuksia todennäköisesti tietyssä ajassa. Ja se kierrosten nopeus ei vaikuta siihen. Toki se vaikuttaa siltä, että saa enemmän bonuksia, koska se peli menee nopeampaan. Eli jos sä pelaat hitaammin, niin sä saat myös vähemmän bonuksia ajassa, tai samassa ajassa, mutta siis samalla rahalla, niin ei pidä paikkaansa. Sori vaan kaikki, jotka tykkää pikaspinnalla. Tykkään tehdä sitä itsekin, se on ihan hauska, varsinkin striimeissä ihmiset, että pelaa 10 pikaspin, niin sitten tulee bonari. Ehkä ei. Toivon mukaan. Myytti murrettu. Myytti 9. Jackpot-pelit maksavat huonommin. Voi joku, tää onkin vähän monimutkaisempi. Eli periaatteessa kyllä ja periaatteessa ei.
jackpot-pelit maksaa huonommin peruspelissä. Jos sä et saa jackpottia, niin palautusprosentti on huomattavasti huonompi yleensä kuin mitä normisloteissa. Eli tässä kun sä katsot tätä peliä, joka rullaa, niin siitä tulee aika harvoin mitään pienempiä hittejä. Tai edes mitään niin kuin normi isompia hittejä. Se johtuu siitä, että iso osa tuosta pelin viehätyksessä on tuo Mega Jackpotissa, mikä nyt tässä leikkipelissä näyttää olevan 82 miljoonaa. Eli tämä kannattaa näyttää enemmän, tai tämä kannattaa nähdä enemmän niin kuin lottoamisena. Eli todennäköisesti menetät rahas. Mutta sulla on chanssi päätyä miljonääriksi. Todella pieni chanssi, mutta chanssi kuitenkin. Mutta mä nyt katson tämän siltä kannalta, että myytti on totta. Jackpot-pelit maksaa pääsääntöisesti huonommin. Eli jos sä haluat pelata silleen kasuaalisti, ja jos sä haluat olla tyytyväinen, niin jos onkin muutama sadan tai muutama tonninkin hitti, niin näitä ei välttämättä kannata pelata. Kannattaa pelata niin normisuotteja, jos haluaa niin kuin varmempaa viidettä silleen. Jos haluaa lotota, niin mikä se ettei? Nää toimii ihan samalla lailla. Myytti pitää paikkansa. Myytti numero 10. Ostobonukset ovat normaaleja bonuksia huonompia. Ostobonukset on ihan mielenkiintoisia. Eli ne on tämmösiä droppeja, mitä pystyy ostamaan tietyissä peleissä. Eli mä pistin vaikka tähän 200 euroa rahaa, tai no leikkirahaa, ja mä sain sillä 15 freespinniä, jotka nyt sit pelataan tässä. Ja monien mielestä nämä on huonompia kuin normibonarit, eli näistä saa harvemmin rahaa. Se ei sinänsä pidä paikkaansa. Nämä on tarkalleen samoja kuin ne normibonarit näissä samoissa peleissä, mutta nämä on vaan hinnoiteltu niin, että se on todennäköistä, että sä et saa täysin sitä rahaa takaisin, mitä sä pistät tähän. Tämä kannattaa nähdä samaan aikaan, että sä pelaisit tosi isolla panoksella normipeliä. Nämä pelit on yleensä semmoisia, että näitä bonareita on vaikea saada. Eli jos mä pelaan White Rabbitia vaikka tunnin, niin se on hyvin todennäköistä, että mä en saa sitä niin kuin bonusta orgaanisesti. Se on tosi harvinaista, että sen bonuksen saa muuten kuin ostamalla. Niin nämä houkuttelee ostamaan näitä bonuksia. Mä oon joskus voittanut monta sataa ja päässyt tosi hyvin asemiin ostamalla bonareita, mutta nämä on tosi hazardeja, nämä ei välttämättä maksa hintaansa takaisin kauhean useinkaan. Yleensä menetät rahas. Eli otat riskin joka kerta, kun ostat bonarin, mutta nämä ei ole normaalia huonompia. Eli mun on pakko boostata myytti. Myytti murrettu. No niin, siinä oli tällä kertaa 10 myyttiä. Jos te haluatte kuulla muista myyteistä, niin pistäkää kommenttiin niistä, mitä te haluaisitte nähdä myöhemmin. Ja jos te olette eri mieltä näistä, mitä mä listasin tänään, niin pistäkää ihmeessä niistäkin kommenttia. Mä kuuntelen mielelläni vastakkaisia mielipiteitä. Ja tää bonus ei maksanut mitään takaisin. Mutta joo. Elikkä ihmeessä jättäkää mielipiteen. Haluatteko te nähdä tämmöistä matskua myöhemminkin? Mun mielestä oli ihan hauska tehdä. Koittaa vähän niinku tuumailla, että mikä on totta ja mikä ei. Joo, kiitos kaikille ja nähdään taas seuraavalla videolla.